Tuntuuko siltä, etteivät aivosi lepää enää koskaan? Vaikka pysähdyt, mieli jatkaa silti. Ajatuksia, ääntä, tietoa, ilmoituksia, jatkuvaa ärsykettä. Ennen mieli sai levätä enemmän. Hiljaisia hetkiä, tylsiä hetkiä, hetkiä ilman jatkuvaa sisältöä. Mutta nyt aivot ovat koko ajan aktiivisina. Heti aamulla puhelin, päivällä stressiä, illalla lisää tietoa. Ja samalla mieli yrittää käsitellä kaikkea. Siksi olo voi tuntua väsyneeltä, vaikka et olisi tehnyt mitään fyysisesti raskasta. Aivot eivät ehdi palautua. Ja vähitellen keskittyminen heikkenee. Ajatukset pyörivät jatkuvasti. Hiljaisuus alkaa tuntua oudolta. Etkä enää muista, miltä oikea lepo tuntui. Mutta tämä ei tarkoita, että sinussa on jotain vialla. Aivosi eivät ole heikot. Ne ovat vain ylikuormittuneet. Ehkä et tarvitse juuri nyt lisää motivaatiota. Et lisää sisältöä. Et lisää suorittamista. Ehkä tarvitset enemmän hiljaisuutta. Tilaa hengittää. Hetken ilman jatkuvaa kuormitusta. Pysähdy hetkeksi. Laita puhelin alas. Hengitä hitaasti sisään ja ulos. Sinun ei tarvitse ratkaista kaikkea juuri nyt.